kaikkia meidän koulun siitä, että meidän tavaratilaus, siis oppimateriaalitilaus ja kaikki tavarat, mitä me tarvitaan oppimista ja työskentelyä varten, niin niissä meidän pitäisi onnistua niin kuin toimivaan ekologisemmin. Nyt me tarvittaisiin teidän näkemyksiä siihen, että mitä vuonna 2025 on tilanne, tai mitä sitä ennen tapahtuu, että millaista se oppiminen on silloin, millaisia apuvälineitä tarvitaan oppimiseen. Mikä on esimerkiksi tämmöisen digitaalisen materiaalin merkitys? Yhteensä kun 4 ryhmää, jokainen ryhmä tekee 4 kysymystä, niin syntyy 16 kysymystä kaiken kaikkiaan. Ja sen jälkeen pitäisi äänestää niin, että jokainen oppilas saa äänestää, jokainen teistä saa äänestää. Ja 4 kysymystä jatkuu. Eli miettikää, mitä tapahtuu, kun te olette 20-vuotiaat. Auttaako se niin kuin ymmärtää tätä? Joo, just. Me aina haetaan semmoisia kysymyksiä näillä tulevaisuuskysymyksillä, joista voi olla eri mieltä, koska ei ole olemassa mitään tulevaisuutta. Tulevaisuutta ei ole vielä olemassa, mutta on olemassa monia mahdollisia eri tulevaisuuksia. Ja me etsitään niitä monia tulevaisuuksia, ei yhtä vaan monia. Ja kaikki parasta on, jos te ryhmän sisällä olet eri mieltä asiasta, että toiset on sitä, että se onkin näin ja toiset on sitä, että se on näin, niin sitä kautta saadaan sitten tätä variaatiota aikaiseksi. Ja sitten vielä semmoinen, että jos se innostaisi kommentoimaan ja kertomaan perusteluja ja tekemään ehdotuksia ja tuomaan ideoita koululle tämän tilanteen parantamiseksi, niin aina parempi. Niin se mitä te tänään teette, on meillä päätöksenteon pohjana. Ja minä tulen lukemaan niitä todella tarkkaan niitä kommentteja ja pohtimaan yhdessä opettajien kanssa sitten, että miten me hankinnat toteutetaan. Voitte vähän ruveta miettimään, laskemaan vaikka selvittää, kuinka monta oppilasta milläkin luokalla on ja sitten ruveta vaikka laskemaan, montako oppikirjaa, montako vihkoa kaikilla on. Ja sitten Jussi jakaa kohta sinne Classroomiin selvitykset, onkohan siinä 3 vuodelta meidän tarviketilauslistat. Siellä on sitten kaikki, meidän pitää vähän tehdä tutkivaa etsivätyötä. Siellä on nimittäin kaikki kynät ja kumit ja jokaisen opettajan omat postitlaput ja muut, niin pitää vähän niin käydä läpi niitä listoja, että mitä siellä on ja paljon siellä on. Ja jokainen teistä vastaa omalla koneellaan. Ja jos haluatte, niin kääntäkää koneenne niin, ettei muut näe miten vastaatte. Nämä kaikki vastaukset on anonyymejä. Tarkoittaa sitä, että muut ei saa tietää miten tuolta vastaan. Siellä ei näy kukaan vastannut mitenkin. Näkyy, niin tämä toivottavuus nousee paperikiintiössä aika vahvasti esille, että ties vaikka rehtori nyt päättäisi sitten, että tehdäänkin ensi lukuvuonna paperikiintiö. Tässä postit-kysymys, niin kuin näkyy tämä yhä edellään, nyt on 57 vastannut postit-kysymykseen. Aika vahvaa jakaumaa täälläkin löytyy, että oikein hyvä kysymys tämä selvästi on ollut. Mutta se 77 kutsu on lähtenyt kaiken kaikkiaan, että vastausprosentti on todella hyvä. Eikö se ole aika? On, todella, todella hyvä, siis harvinaisen hyvä. Hyvä, ja kaikkien kysymysten kohdalla keskihajento on erittäin suurta, eli palukot jakautuu ympärinsä täällä näin, että, ja sekin on hyvä merkki, että... Mutta sitä pidetään yllättävän todennäköisenä. Se on oikeasti yllättävän todennäköinen. Eikö se on aika toivottu? Niin, toivottu, mutta sitten sitä todennäköisyyttä pidetään vähän.
On todennäköinen ja toivottava. Täällä oli, että todennäköisyyden keskiarvo oli 2,4 ja toivottavuuden keskiarvo oli 3,2, eli ei siinä ole paljon. Kertahankintahan kirjassa, graafisessa kirjassa on suurempi, mutta jos sitä voidaan käyttää monta vuotta, niin ne menee aika lähelle toisiaan. Mutta nehän materiaaleina hyvin erilaisia. Se graafinen kirjahan on, se on tämä tässä nyt. Ja sitten jos on digitaalinen materiaali, siellä voi olla videomateriaalia, siellä voi olla oheismateriaalia. Vaikuttaako se teidän johtopäätöksiin? Laittakaa sinne kehitysehdotus. Muotoilkaa se vähän jollain lailla. Mikä olisi sellainen viesti tuonne hankintapäällikölle? Lopuksi vielä miettikää sitä, mikä on se kaikkein tärkein asia, mitä koulussa pitäisi tehdä paperin käytön vähentämiseksi. Mä kysyn teiltä, kun te esitätte, mikä se kaikista tärkein asia on. Nyt kaikki pitää sopia. Olen samaa mieltä. Sähköisiä kirjoja pidetään melko todennäköisesti, mutta ei niin toivottavina. Se rasittaa silmiä ja aivoja sekä lisäisi ruutuaikaa. Sähköiset kirjat olisivat ekologisempia. Kirjoja ei tarvitsisi kantaa repussa, jos kirjat olisivat sähköisinä, jolloin selkä ei rasittuisi niin paljon. Läksyjen teko ja kokeisiin harjoittelu onnistuisi paremmin myös muualla kuin kotona. Jos joillakin oppilailla olisi lukihäiriö tai vaikeuksia lukemisessa, juttuja tai kirjoja voisi kuunnella sähköisiä. Oma arvio on, että vuonna 2025 on jokaisella yläkouluikäisellä oma henkilökohtainen työasema käytettävissään. Mehän kuljemme sitä kohti koko ajan. Nyt tällä hetkellä ysiluokkalaisilla on ne henkilökohtaiset laitteet ja sitten teillä kasilla ja seiskoilla on näitä yhteiskäyttölaitteita. Mikä teidän asioiden mukaan on perusteena sille, että oppilaat ovat vielä vähän epävarmoja tämän asian suhteen? Mistä se voi? Eli niiden käytettävyys on ongelmallista. Siis jatkuvaan näyttöön perustuva arviointi tulee lisääntymään ja tämmöisten niin kuin yksittäisten kokeiden merkitys hieman niin kuin vähenemään, jolloin sitten niin ylipäätänsä tämä opiskelu menee semmoiseksi niin kuin jatkuvuuteen perustuvaksi. Ei niin, että on niin kuin tiukka rypistys johonkin kokeeseen, vaan että sillä kun te teette päivittäin työtä, niin se on osa sitä näyttöä. Ja sitten kun on kokeita, niin tekee mieli sanoa, että no päätettäisikö sitten ne kirjat käyttöliittymänä jostakin hyllystä esille ja luetaan joku osa-alue ja testataan sen kaltaista osaamista. Paperin tekemiseen menee paljon luonnonvaroja, mutta tietokoneisiin menee paljon enemmän. Energia, vettä ja kuljetuksia valmistuksessa menee energiaraaka-aineet ja hiilidioksidi vapautuu ilmakehään, joka niin kuin tarkoittaa hiilidioksidin pääsy ilmakehään on kasvihuoneilmiötä, eli se niin kuin vaikuttaa ilmastonmuutokseen. No sitten meidän ehdotus tähän on se, että jos niitä monisteita tulostettaisiin, niin kun mietitään, että se liimataan vihkoon, tälle puolelle voi kirjoittaa ja tälle puolelle voi kirjoittaa. Sitten kun sä liimaat sen monisteen näin, niin se voi kirjoittaa sen monisteen päälle ja sitten sen vihkoon niin toisen sivun alle. Mutta jos ne monisteet olisi tässä ja tässä olisi se vihkon sivu, sä voit kirjoittaa kahdelle puolelle. Ja monisteella vaikka tällä puolella olisi tulostettu, niin tälläkin puolella voisi kirjoittaa. Jos niitä säilytettäisiin vaikka jossain kansioissa tai jossain muovitaskuissa, niin sellaisissa, niin sitten pystyisi käyttämään paljon enemmän paperia. Ja niin kun sitä voisi sitä tilaa käyttää tosi niin kun enemmän niin kun hyödyksi. Ja tuolla tavalla hienon konkreettisesti osaisitte tuon kuvata, että ainakin itse jäin miettimään, että siinähän menee liimaa, sitten siinä menee aikaa, siitä oppimiselta, kun niitä liimataan ja pyöritetään, että voisiko sitä prosessia, vähän aikuiset puhuu tämmöistä lean managementista, niin miettiä sitten vähän uudella tavalla, että löytyisikö siitä niin kuin joku muu tapa ratkaista tämä. Te olette hienosti tämän problematisoinut ja ehdottanut ratkaisua tähän. Me välitän nämä terveiset eteenpäin ja me pohditaan myös opettajien kanssa tätä. Niin, mikäs oli teidän väite? Vuonna 2025 Sammalahden koulun opettajat eivät saa enää postit-lappuja. Elikkä ihmisillä on vähän erilaisia tapoja käyttää postit-lappuja. Voisiko ajatella, että joidenkin kohdalla voisi olla hyödyllisiä, jossakin tapauksessa joiden kohdalla ei? No opetuksessa niitä ei ehkä oikein tarvita, okay. Koska on kuitenkin liitutaulu ja muut tällaiset asiat. Just, okei. Okay. No niin, tämä ei ole kohdentaa.
olisi semmoinen uusi avaus se, että kun teillä on tämmöistä uuden teknologian tuntemusta ja tiedätte millaisia ratkaisuja voi käyttää, niin siitähän voisi tulla joskus ihan hyvää vuoropuhelu, että oppilaat niin kuin kertoo omat oivalluksensa ja sitten osa opettajista voi löytää sieltä. Vuonna 2025 ilmoitustaulut otetaan pois käytöstä ja ilmoitetaan 100% sähköisesti ja esim. Wilman kautta. Ja sitten on nämä teidän johtopäätöksiä. No, opettajien mielestä ilmoitustaulut olisi käteviä opettajahuoneessa, mutta koko koulun sisäisen tiedottamisen sähköiset ilmoitukset olisivat monen mielestä parempia ja kätevämpiä. Haluttaisiin myös Wilmaa parempi järjestelmä, johon saisi tiedon selviästi ja helposti kasattua. Oppilaat haluavat ilmoituksensa sähköisesti Wilmaan, opettajat perinteisesti ilmoitustaululle. Muutosta pidetään opettajien mielestä todennäköisenä, mutta ei yhtä toivottavana kuin oppilaiden mielestä. Tilannetta voisi muuttaa esimerkiksi tekemällä julisteista kautta ilmoituksesta pienempiä sekä tekemällä muutamalla eri kategorialla oman ilmoitustaulun, jotta ilmoituksia ei tarvitsisi tehdä niin paljon eri koulua, vaan ne löytyisivät kategorioittain omilta ilmoitustauluiltaan, esimerkiksi kerroilmoitukset, aikataulut ja niin edelleen omissa tauluissaan. Ja oletteko seurannut esimerkiksi tiedotusvälineitä, joilla on semmoisia palveluja, että ne, siellä voi niin kuin ne aiheet valita, mistä haluaa tiedotteita ja viestejä tai uutisia. Niin olisiko semmoisella käyttöä, että sitä jotenkin niin kuin kategorisoitaisiin, luokiteltaisiin? Että jos joku on vaikka kiinnostunut kerhoista, niin tulisi sähköiset kerhoilmoitukset niin kuin sähköisessä muodossa. Tai jos joku on kiinnostunut vaikka iltatoiminnasta koululla tai jostain tietystä oppiaineista tulevista viesteistä, niin sitten tulisi teille perille. Olisiko semmoisessa mitään järkeä? Mutta erinomaista. Ja näistä tuloksista nyt sitten siellä on se teille lähetetty se PDF-raportti. Jokainen sai sen PDF-raportti, jos haluatte lueskella, niin näin on. Ja toi virtuaali Hannu tuolta Helsingistä lupasi, että se lähetetään myös kaikille opettajille ja 9-luokkalaisille, jotka ovat vastanneet, että halutessaan he voivat myös tutustua näihin tuloksiin. Että... Ja sitten me käsitellään tätä osana opettajan kokouksen niin kuin asioita 29. päivä tammikuuta. Eli tämä tulee ihan aidosti käyttöön. Ja nämä johtopäätökset, mikä teillä on, niin on yksi pohja sitten, kun tehdään hankintapäätöksiä ja ratkaisuja. Et todella paljon kiitoksia, että käytitte tämän ajan.